Eli mennään nyt sitten tähän ensimmäiseen seurantaosioon, eli verivillipositiivisiin infektioihin. Meidän verkkosivultahan löytyy tämä käsikirja ja nämä mun slidetkin perustuu siihen ja me toivottiin, että te vähän tutustutte siihen käsikirjaan etukäteen ja olette varmaan kerännyt jotain kysymyksiäkin sitten. Ja voidaan tehdä niin, että voitte keskeyttää, mutta jos ihan tässä jotain epäselvää syntyy tai, ja sitten kun tämä on käyty läpi, niin voidaan sitten vielä yleisesti keskustella kaiken kaikkiaan epäselvistä kohdista. Eli tämän tavoitteena on saada käsitys tästä esiintyvyydestä osastoittain ja erikoisaloittain, eli nämä infektioiden lukumäärät suhteutetaan potilashoitopäiviin tavallisimmin. Mutta me kerätään myös tietoa näistä sisäilmaluotuskirjoitusta potilaista, eli sekin on mahdollista. Sitten katsotaan näitä aiheuttajia, mikrobeja ja niiden resistenssiominaisuuksia kaiken kaikkiaan ja myös sitten potilasryhmittäin ja riskitekijöitä. Ja näitä myös seurauksia, kuolemia viikon ja kuukauden sisään ja sitten koitetaan tunnistaa sellaisia alueita, joissa näitä infektioita voitaisiin ehkäistä. Ja nämä menetelmät on sellaiset, että näitä tapauksia, joita meille ilmoitetaan, niin ne etsitään niin kuin laboratoriopohjaisesti, eli laboratorioiden listoilta. Ja pyritään niin kuin erottamaan infektiokontaminaatiosta ja sitten nämä sairaalaperäiset näistä avohoitoalkuisista. Eli meillehän ilmoitetaan vain nämä sairaalaperäiset infektiot. Ja tässä lomakkeella tosiaan kerätään tietoa tästä mikrobista, sen herkkyydestä, potilasryhmästä, mistä on kyse, ja altistavista tekijöistä, ja erotellaan primaarisekundaarisesta infektiosta. Ja tämän lisäksi sitten tosiaan, niin kuin sanottu, niin nämä hoitopäivät, alkaneet ja päättyneet hoitojaksot, pyritään poimimaan ATK-järjestelmistä. Aikanaan nämä saatiin periaatteessa tosiaan ATK-osastolta, mutta tosiaan nykyään tämä poiminta tapahtuu SAIN avulla. Ja tosiaan nämä pyritään saamaan sairaalan omilla koodeilla ja näillä HILMO-erikoisala-koodeilla, mutta näissä sairaalan omissa koodeissa, kun tahtoo tapahtua koko ajan niin paljon muutoksia, että koko ajan enemmän painottuu tänne HILMO-koodien käyttöön. Ja kuolintiedot me saadaan sitten tosiaan henkilötunnuksen avulla väestörekisterissä, että niitä ei välttämättä tarvitse meille ilmoittaa, jos henkilötunnus on ilmoituksessa kunnossa. Ja sitten jos me mennään näihin määritelmiin, eli mä sanon, että nämä varsinaiset taudinaiheuttajat erotellaan näistä patogeeneista, niin näistä varsinaisista patogeeneista ei ole listaa, mutta nämä tavalliset ihon mikrobiflooraan kuuluvat bakteerit, tavallisin ryhmähän on nämä koagulaasin negatiiviset, mutta niitä on muitakin, niin ne on siellä käsikirjan liitteessä listattu ne muut mahdolliset ihokontaminantit. Koska näissä sitten tosiaan pitää ottaa huomioon sitten, että tosiaan on ollut oireita ja löydöksiä ja myös se seikka, että onko ne vaan kasvanut yhdessä näytteessä vai useammassa. Ja yleensähän laboratoriovastauksessa on myös tästä kommentteja mikrobiologilta, että onko se niin kuin mahdollisesti kontaminantti, eli se kannattaa siinä huomioida, eli niitä ei välttämättä tarvitse ilmoittaa, mutta nämä potilasryhmät, joilla näitä niin kuin esiintyy, niin on tyypillisesti näitä vastasyntyneitä, joilta saatetaan ottaa vain yksi näyte tai yksi pullo. Niillä ne voi olla merkittäviä löydöksiä. Toinen ryhmä, joka on tyypillinen, on hematologiset potilaat, joilla todella, niin kuin sanottu, niin niitä tosiaan aiheuttaa oireita ja sitten tosiaan, niin kuin sanottu, niin niihin on aloitettu hoito. Et jos sitten pääsy on sairauskertomukseen sitten niin kannattaa sieltä sitten katsoa, että onko siihen asianmukainen hoito aloitettu. Ja useinhan näissä koagulaasinegatiivisissa stafylokokeissahan se on, että potilaalla on katetri ja on aloitettu vankkomysiinihoito. Sehän on se tyypillisin asetelma käytännössä, jolloin se sitten pidetään niin kuin sitten todellisena infektiona eikä kontaminanttina. Mutta niin kuin sanottu, niin niitä laboratorion kommentteja kyllä kannattaa katsoa, että jos ne sanoo, että on todennäköisesti eikä ole hoitoa, niin niitä ei sitten meille tarvitse ilmoittaa. Ja sitten jos on kasvanut useampi pöpö, niin nämä ilmoitetaan sitten tosiaan, niin kuin sanottu, niin yhdistetään kahden päivän sisään. Ja sitten jos sama pöpö on kasvanut viikon sisään toistetusti, niin ei ilmoiteta uutena infektiona, vaan yhtenä. Että ajatellaan, että tosiaan, niin kuin sanottu, niin tässä mä oikeastaan kysynyt, että onko tähän, tämä on sellainen kohta varmaan, jossa on varmaan herännyt jotain ajatuksia, niin olisin kysynyt, että onko teillä tähän liittyviä kysymyksiä käytännössä tullut
esiin. Että toi listaa ottaa siinä erottelussa. Tavallisin on koagulaasin ekan nimen stafylokokki, ja niistäkin se on se Staphylococcus epidermidis. Ja niistäkin periaatteessa on yleensä ne, jotka on hyvin resistenttejä. Että vaan tämmöiset, jos ne on kaikki ässää, niin on useimmiten kontaminantteja. Samoin sitten semmoiset potilaat, joilla näyte on otettu päivystyspolilla ja tosiaan vaan yksi näyte ja yksi pullo ja herkkä. Hyvin epätodennäköisesti niin kuin merkittävä löydös. Että se on nämä hematologiset vastasyntyneet, niihin mä kiinnittäisin eniten huomiota. Ei. Onko teillä miten pääsy sairauskertomukseen? Joo. On. Päästään. Joo. Et se on se hoito ja katetri on se sitten, mitä sieltä kannattaa tarkkailla. Onko sillä väliä periferinen katetri vai? Ei periaatteessa, mutta useimmitenhän nämä on niitä potilaita, joilla on kuitenkin sitten joku napakatetri tai keskoslaskimokatetri. Entäs sitten, jos on tämmöinen ihan mikrobiflooran kuulolla, niin mikrobi löytyy, on otettu yksi näyte ja sen pohjalta on lääkäri aloittanut antibiootti. No se on niin periaatteessa se hoito ja vieras esine, että kyllä se on se kaikki kolme, mutta se hoitohan siinä painaa, että lääkäri on niin noteerannut sen sillä potilaalla niin merkityksellisesti. Että siihen kohdistanut hoidon. Millä kastolla just synnytyspuolella on sillä tavalla helposti aloitetaan ne antibioottihoidot, vaikka on näitä ihon mikrobeja, niin silti aloitetaan. Eikä kannattaa tätä kokonaisuutta katsoa todella, niin kuin sanottu, että se ei välttämättä yksin riitä se lääkäri, mutta tokihan se on siinä niin kuin aika ratkaisevassa roolissa. Mutta tosiaan niin kuin sanottu, niin niitä saatetaan hoitaa ehkä vähän turhaakin. Mutta todella niin kuin sanottu, niin se se lähettöjen lukumäärähän auttaa siinä kovasti, että jos on niin kuitenkin kahdessa kasvanut, niin periaatteessa, että meillä harvemmin otetaan seurantanäytteitä, eli ne otetaan yleensä oireiden takia. Sitten jos siellä on tosiaan niin kuin sanottu, tosiaan niin kuin näytteiden lukumäärä on kaksi ja sitten on hoidettu, niin se voi. Mutta silloin se pulma silloin, jos on se yksi näyte, ja silloin se menee niihin herkkiin potilasryhmiin, niin hematologiaan ja vastasyntyneisiin. Että se on oikeastaan se yksi näyte vastasyntyneet hematologia, vierasesine, niillä yleensä on, kun on ne vastasyntyneet on niillä tehoilla ja hematologilla on aina katetreja ja sitten tosiaan on mennyt vankkumysiin, niin nämä on ne oikeastaan ne palaset sitten. Että niihin kaksi. No sitten periaatteessa tämä sairaalaperäisyys, eli tässä on tämmöinen ihan yleinen määritelmä, että sitä ei ole tullessa. Ei ole ollut oireita eikä ollut itämässä, mutta todella tämä mahdollisuus on sitten sekin, että se liittyy edelliseen sairaalahoitojaksoon. Ja tässä on meillä tämmöisiä pelin sääntöjä, että toisen hoitopäivän jälkeen otetut verilynäytteet niin luokitellaan niin kuin sairaalainfektioksi. Ja vastasyntyneillä ja synnyttäjillä ja hematologisilla potilailla, kun vastasyntyneillä ja synnyttäjillä nämä kaikki luokitellaan, vaikka tosiaan olisi tullut ihan saman tien ensimmäisenä tai toisena päivänä. Ja sitten on tämä hematologiset potilaat, jotka niin kuin aktiivihoidossa pyörii siellä omalla osastolla niin kuin edestakaisin. Niin ei nyt tarvitse ihan niitä päiviä laskea, ovat olleet lomalla ja tulevat takaisin. Niin nämä kuuluu kaikki, pidetään niin kuin hoitoon liittyvinä. Sitten jos sitten tämä verivillipositiivinen infekti liittyy poliklinisen toimenpiteeseen, niin ihan se itse infektio, niin silloin mennään 10 päivää taaksepäin. Ja sitten leikkausalueen infektioissa kuukauden taakse, kun se on se tavanomainen, jos se liittyy se infektio. Mutta sitten kun menee vierasesineet, niin sitten voidaan mennä vielä pidemmällekin. Juuri näin, ihan oikein. Eli tavallaan jos meillä on sitten esimerkiksi tekonivelinfektio, johon liittyy verivillipositiivinen infektio, niin sitten periaatteessa on hoitoa, mutta ne pitää olla sitten tavallaan niin kuin sitä yhtä ja samaa infektiota, että se verivillipositiivinen todella liittyy siihen tekonivelinfektioon. Et niiden pöpöjen perusteella sitä pystyy sitten päättelemään. Ne ovat harvinaisia, mutta se on mahdollista. Onko tässä pulmia? Teillä on pääsy sitten, ensin teillä on pääsy niihin laboratorion positiivisiin löydöksiin ja sitten teillä on pääsy periaatteessa näihin hoitojaksoihin. Eikö niin? Ja teillä on pääsy sitten siihen vähän, että millä erikoisalalla ollaan. Mistä potilasryhmästä on kyse, että näistä palasista se niin kuin tavallaan niin kuin koostuu. Ole hyvä. Näissä leikkauksissa se ilmeisesti saattaa, että se jälkikäytös on kuukauden päästä, ja sitten se potilas tulee, ja sitten se saattaakin olla, että se voi olla tässä bakteereita, niin se saattaa olla justiin sen päivän yli siihen tai muuta tavallaan sitä ohjeesta, niin sitten se harmittaa, koska Mutta näissä on just tätä, että vaan tämän verivillipositiivisen infektion niin pitää liittyä sitten siihen leikkausalueen infektioon, eli siihen leikkaukseen.
silloin kun mennään niin kuin tavallaan taaksepäin. Että se on se, se on se vähän hankala kysymys. Tässä on sama tämän poliklinikankin suhteen, että ei se, että se on vaan käynyt poliklinikalla 10 päivän sisään, vaan se verivillä positiivinen infektio liittyy siellä poliklinisessa tehtyyn toimenpiteeseen, että se on tavallaan siitä seuraus. Meillä voi olla jotain näitä urologisia toimenpiteitä esimerkiksi, joihin voisi liittyä esimerkiksi virtsatieinfektio, ja sitten siihen virtsatieinfektioon liittyy vielä sitten niin kuin urosepsis, että sama pöpö. Esimerkiksi tämän tyyppinen tilanne voisi olla. Ole hyvä. Joo. Tuo sairaalaperäisyys, vastasyntyneiden synnyttäjien ja hematologisten potilaiden kaikki infektiot. Ei, se tulee kaikki verivillä positiivisesti nyt, kun me joo. Synnyttäjien, kun se ei mun mielestä täällä lue. Onko korostamatta? Joo, mutta tosiaan kun synnyttäjillä todella niin kuin sanottu, niin kun he voivat saada sen niin kuin ihan ensimmäisen ja toisen päivän aikana. Se liittyy kuitenkin siihen synnytystoimenpiteeseen, se verivillipositiivinen infektio, ja silloin tätä aikatekijää ei samalla lailla oteta huomioon, koska niitä on niin vaikea sitten sanoa, että mitkä on sitten tavallaan sen synnytykseen liittyvien erilaisten toimenpiteiden aikaansaamaan. Se on helpompi, kun ne on tavallaan niin kuin kaikki. Se on vähän sama systeemi kuin vastasyntyneilläkin, niin mitkä nyt on sitten, me erotellaan sitten erikseen ne varhaiset ja myöhäiset. Ja sitten hoitavia lääkäreitäkin kiinnostaa tietenkin samalla lailla kuin hematologia kiinnostaa heidän kaikki infektiot, ettei niin tarkasti erotella, kun se on aika hankalaa. Koska siinä on kuitenkin sitten se vastasyntynyt itse on se riskitekijä, ja sitten on synnyttäjä ja samalla lailla se hematologinen perussairaus plus siihen liittyvät hoidot. Että hei, jos näitä tekijöitä ei potilaalla ollut, niin se ei olisi sitä verivillipositiivista infektioitakaan saanut. No sitten toinen vähän hankalampi juttu on sitten, että erotellaan nämä primaariset sekundaarisesta. Mutta tämä asia on niin kuin helpompi ajatella niin, että mietitään ensin se, että mitä tämä sekundaarinen on. Eli tämä sekundaarinen on sellainen, että meillä on tämä sama pöpö jossain muussa lähteessä. Tämä helpoin lähtee liikkeelle siitä, että meillä on virtsassa E. coli ja veressä E. coli. Mutta sitten meillä voi olla esimerkiksi joku abskessi, jos on aureus ja verivillipositiivinen infektio. Voi olla periaatteessa aureus voi olla veressä, voi olla hengitysteissä, meillä voi olla tämmöinen sairaalapneumonia. Jos ei tämmöistä tätä pöpöä löydy sitten periaatteessa mistään muusta lähteestä, niin sitten ne on näitä primaarisia. Et se on niinku helpompi ajatella näin päin. Eli me kysytään sitä sekundaarista ja muut on sitten primaarisia tai epäselviä, mutta epäselvät kuuluu tänne primaarisiin. Ja tämä miksi näin toimitaan, niin liittyy siihen, että iso osa näistä primaareista, joissa ei ole tavallaan tätä muuta fokusta, niin liittyy sitten kuitenkin keskuslaskimokatetreihin. Se on tämä syy, minkä takia nämä näin erotellaan. Ei kaikki, mutta niin kuin tosiaan sanotaan, että jopa yli 90%, jos sitten se katetri on ollut sitten silloin infektiohetkellä tai välittömästi ennen sitä. No, sitten mä sanon muutaman sanan näistä verisuonikatetreista liittyvistä infektioista, että meillähän on sitten tosiaan näitä periferisiä katetreja, me ei systemaattisesti tietoa kerätä, ja niihin voi liittyä myös niin kuin paikallisoireita, ja niin se ei välttämättä ole verivillipositiivista infektioita. Sanotaan tosiaan, niin kuin sanottu, että nämä yleistyneet infektiot on harvinaisia, mutta juttuhan on se, että toisaalta nämä periferiset katetrit on niin yleisiä, että nämä harvinaisetkin infektiot muodostuu sitten loppujen lopuksi aika yleisiksi. Ja minulla on sellainen käsitys, että nämä on jopa lisääntynyt nyt viime aikoina, että näihin kannattaa kiinnittää niin kuin hygieniahoitajien huomiota, vaikka niitä ei meidän niin kuin tavallaan seurannassa ole, erityisesti silloin, jos todella... Mitä saikautta seurataan periferisiä? Joo, hyvä. Joo, se on erittäin hyvä, ja mehän on vähän näihin erilaista projektiakin mietitty, ja Sirossahan todella, niin kuin sanottu, niin sairaalalta voidaan vertailla nimenomaan staph-aureusinfektioiden niin kuin esiintyvyyden suhteen ihan erikseen just sillä ajatuksella, että näihin kiinnittäisiin enemmän huomiota, ei vaan MRSA, vaan nimenomaan näihin oireisiin aureusinfektioihin. Ole hyvä. Minulla on tämmöinen ihan käytännön kysymys. Mm. Tässä joku aika sitten meidän talosta niin lähti potilas jatkohoitoon. Kuntoutu sairaalaan, hänet oli 4 päivää aikaisemmin otettu periferisiä katetri pois. Mm. Ja sitten 4 päivää myöhemmin hän tuli meille takaisin. Todettiin, että hänellä on sepsis, virtsassa kasvoaureus, perässä kasvoaureus. Ja sitten
perifeerisen kanyylin kärjessä kasvaa aureus. Kysymys kun tästä nyt taitetaan peistä. Meistä lähtiessä ei ollut enää kanyyliä, eli miten tämä nyt jaotellaan? Meneekö tämä nyt sen kuntoutussairaalan piirtein? Kauas siellä periaatteessa, siellä kerkisi olla. Ja sitten tämä verenpolun positiivinen infektio todettiin. Se todettiin sillä, että hän tuli meille 21. päivä takaisin. Mm. Ne näytteet oli otettu siellä hänen kuntoutussairaalassa. Just joo, mutta että monentena päivänä siellä sitten, kun hän jos 4 päivää oli. Just joo. Eli silloin voidaan niin kuin ajatella tavallaan, että voisi ajatella, että se olisi tavallaan sieltä lähtöisin, eikö niin? Niin. Meidän hoitojakson. Niin, ja jos hän lähti vielä ilman katetreja. Kissojen ja koirien kanssa niin. Näitä tämmöisiä kysymyksiä on aika hankalia. Niin. Joo, te olette, on hän lähtenyt ilman katetreja teiltä ja siellä on laitettu periaatteisuus. Mutta niin kuin sanottu, niin eihän kaikissa näissä kysymyksissä ei voi olla 100% varma aina. Hoidettiinko se niin kuin urosepsiksenä aureusjuttuna vai hoidettiinko se kanyyliperäisenä, että kumpi on urosepsiksenä, sehän on lyhyempi hoito kuin kanyylisepsiksenä. No, mulle sanottiin, että se on kanyylisepsis. Et sanottiin, joo. Sen takia mä niin kuin lähdin metsästämään sitten sitä, että meillä oli kanyyli totettu pois. Just joo, mutta se oli tavallaan sit siellä laitetussa kanyylussa, jossa se kasvoi. Että siinä mielessä ehkä ne katseet kääntyy kuitenkin sit sinne ja jos arvioi tätä 2 päivää. Vielä lisäksi ja sitten todella se olisi eri asia, jos se olisi sama katetri, joka olisi teillä laitettu sitten ollut siellä ja poistettu ja siinä kasvanut, niin sitten olisi ehkä katseet kääntynyt sitten. Ja sitten jos ajatellaan nyt keskushalskumakatetri-infektioita, niin tässähän on kanssa niin, että voi todella niin kuin sanottu, niin kärjestä kasvaa, mutta ei ole mitään ei paikallisia eikä yleisiä oireita. Mutta todella sitten tosiaan voi olla paikallisia oireita, sitten voi tosiaan ulottua tähän tunneliin ja sitten voi olla näitä, joissa verivillely on positiivinen. Mutta se mielenkiintoinen asia on se, että jos verivillely on positiivinen, niin kaikissa niissä ei ole paikallisoireita. Eli tämä asia on sillä lailla vähän niin kuin kimurantimpi. Johon mä oikeastaan viittasinkin jo tuossa aikaisemmin, että miksi erotellaan primaariset ja sekundaariset. Ja eli nämä katetreihin liittyy näihin primaaristen ja epäselvien joukkoon. Ja tämä vaan ihan teille tiedoksi, että tosiaan näitä on eri nimityksiä tuossa kansainvälisessä kirjallisuudessa. Silloin kun me puhutaan näistä primaarisista, joissa keskushalskuma on potilaalla, niin kuin se, että verenviljelyä otettaessa niin kuin silloin paikalla tai sitten välittömästi ennen sitä, niin silloin me puhutaan näitä catheter associated, mutta sitten todella kun me puhutaan catheter related, niin silloin meillä on niin kuin enemmän näyttöä. Meillä on tosiaan mikrobiologinen näyttö, että tosiaan niin kuin sanottu, niin verestäjät täältä katetrin tyvistä tai märkäeritteestä on kasvanut sama pöpö. Tai sitten meillä on tosiaan ihan tämmöisiä niin kuin kvantitatiivisia katetrista otettuja näytteitä olemassa, jotka niin kuin yhdistää sen verivillypositiivisen infektion siihen katetriin. Että tässä on niin kuin enemmän sitä mikrobiologista näyttöä tässä linkissä, että tuossa toisessa on vaan se niin kuin katetrin olemassaolo, eikä muuta fokusta. Tämä ihan vaan teille vaan niin kuin tiedoksi. Onko näihin, ennen kuin mennään näihin kenttiin vielä, jotka käydään läpi, niin onko näihin katetreihin liittyviin asioihin semmoisia kysymyksiä tai epäselvyyksiä? Saatteko te helposti, jos te katsotte verivillypositiivisia infektioita, niin helposti selville sen, että onko se sama pöpö kasvanut sit muualla sillä potilaalla? Onko tässä käytännön ongelmia? Ei, se sujuu. Kyllä. Joo. Joo. Hyvä. Koska se on se että jos siellä ei ole, niin sitten se on primaari. Ja sitten jos siellä on, niin pitää miettiä tietenkin, että onko se merkityksellinen se löydös. Että jos siellä nyt on... Nämä on koagulaasin negatiiviset, on vähän hankalia, että jos semmoinen jossain hengitysteissä kasvaa ja veressä, niin ei se nyt välttämättä se pneumonia-aiheuttaja ole. Että nämä on pikkasen, mutta nämä tämmöiset ihan varsinaiset patogeenit on varmaan helpompia, niin kuin mä sanoin, että tämä E. coli ja yleensä gram-negatiiviset, mitä virtsateissa kasvaa, tai sitten mitä me tiedetään, jos on jotain vatsanalueen kirurgisia potilaita, niin se menee vähän sen pöpökirjon mukaan. Ole hyvä. Joo. Siellä on tämä bakteerimuljelmää, että ei ole, ja verestä löytyy sitten myöskin kasvua, niin meneekö silloin se
No se on periaatteessa just tämä, että sen niin kuin liittäminen, sen pneumonian liittäminen, sen verivuotopositiiviseen infektioon, että tämä on se, niin kuin se kimurantein kohta, että se vähän sen aiheuttajan mukaan, että jos ei sitä sitten tosiaan sieltä imunäytteestä tai jostain vaan näytteestä samaa pöpöä ei ole kasvanut, niin jos se jää sitten niin kuin se pneumonia ruksaamatta, niin se ei ole väärin. Että kyllä tämä mikrobiologinen linkki on varmaan siinä niin kuin hyvä pitää mielessä. Jos siellä on taas semmoinen pöpö, joka tyypillisesti tietää pneumonian aiheuttajaksi yleensä, ja siitä on ilmoitettu esimerkiksi SAIN kautta teille pneumonia, niin kuin ihan sieltä osastolta sairaalainfektiona, niin sitten mä sen ilmoittasin. Näitä kahta keinoa niin oikeastaan käyttäisin, että se mikrobiologi on se varsinainen, mutta todella niin kuin sanottu, niin voi huomioida nämä osaston ilmoitukset, että he on niin kuin noteerannut sen samanaikaisen pneumonia. Mutta sekään ei ole väärin tavallaan, voidaan ajatella, että potilaahan voi olla periaatteessa tavallaan tämmöinen verivillipositiivinen infektio, joka liittyy katetriin, niin näillä potilaillahan voi olla samanaikaisesti jonkun muun pöpön aiheuttamia pneumonioitakin. Sitten oikein vaikeasti sairaalla potilaalla, että et on ihan kaksikin infektiota, että se on niin kuin mahdollista. Onko vielä? Ole hyvä. Joo, tavallaan vastasinkin jo. Eli just tosiaan se, että sit jos nyt testissä on lääkäri semmoinen tavallaan pohdinta. Niin, kyllä. Jos sitten labravastaa, niin silloin sen sitten, niin. Voi laittaa, jos on tosiaan ilmoitus tai sitten on mahdollisuus kysyä, mutta niin kuin sanottu, niin mä tätä mikrobiologiaa käyttäisin siinä peruslinkkinä. Ja jos siinä sitten täällä haluaa kysyä, niin kyllä se on melkein infektiolääkäriltä kysyttävä sitten, että ne on sen verran hankalia. Jos ajattelee, että on sama pöpö, mutta että onko se merkityksellinen löydös, niin mä kysyisin infektiolääkäriltä. Sitten jos me katsotaan vielä lyhkäisesti tosiaan näitä kenttiä. Nämähän nyt tällä hetkellä poimitaan sieltä sairaalajärjestelmästä nämä kentät. Että sairaalan nimen ja ilmoituksen viitteen henkilötunnuksen osalta ei varmaan ole epäselvää. Mutta meillä voi olla tosiaan näitä henkilötunnuksia, jotka ei ole välttämättä niin kuin kunnollisia. Niin sitten tosiaan, niin voi olla näitä tilapäisiä hetuja, niin sitten tosiaan niin kuin sanottu, niin nimi ja syntymäaika. Nimi ja syntymäaika, sukupuoli tulee kyseeseen. Muutenhan syntymäaika ja sukupuoli saadaan siitä hetusta. Sitten on tämä sairaalan saapumispäivä. Tämähän ei ole ongelma silloin, kun tiedetään, että tämä on siihen samaan jaksoon liittyvä infektio. Eli tavallaan tämän toisen hoitopäivän jälkeen silloin vaan poimitaan sen jakson alku. Mutta sitten kun on näitä tulonäytteen löydöksiä, niin omalla tavallaan sitä voisi ajatella, että se pitäisi laittaa se edellinen jakso, mihin se on niin tavallaan liittynyt. Mutta niin kuin sanottu, niin tämä ei välttämättä aina onnistu. Sitten se laitetaan se vaan se tulopäivä. Tulopäivä tai seuraava. Sitten sairaalan infektiopäivämäärä, niin se on tämä ensimmäinen positiivinen verivillilöydös, josta tämä pöpö on löytynyt, joka meillä on nyt ilmoituksen alla. Sitten kysytään tätä osastokoodia ja sen osastokoodin vastaavaa erikoisalaa. Tämä nyt on sillä lailla kimurantti, jos mä ajatellaan, että silloin kun meillä on toisen hoitopäivän jälkeen, ei ole mitään ongelmaa varmaan. Se on sitten se osasto oli ja teidän oma koodi ja sitten se erikoisala, mitä se pääasiallisesti se osasto antaa. Voi olla se tautiosasto, hematologinen osasto, kirurginen ja niin edelleen. Mutta sitten tosiaan, jos on kyse päivystyspolista, että tämä ei kirjautuisi päivystyspolille tämä infektio, jos tämä liittyy siihen edelliseen hoitojaksoon, niin silloin pitäisi tämä osastokoodi ja erikoisalakoodi laittaa siihen, että se kirjautuu niin kuin oikealle erikoisalalle, oikealle osastolle, niin se, mihin te sen liitätte. Niin tämä on nyt semmoinen hankala kysymys, tämä liittyy verivillipositiivisiin infektioihin ja myös sitten diffisiileen tämä sama kysymys. Ja sitten me katsotaan näitä kriteereitä, näitähän tässä kanssa kysytään, onko varsinainen patogeeni, onko kyse näistä mahdollisista ihon kontaminaateista ja sitten kysytään tosiaan tätä että mikä näistä kriteereistä täyttyy. Näitä me tuossa käytiin jo aikaisemmin läpi, että onko näiden osalta vielä jotain epäselvää, että tämä patogeeni on selvä mutta sitten tosiaan, jos on ihon kontaminantti, niin se on selvä, jos se on useammassa näytteessä, mutta jos se on vain yhdessä, niin sitten vaatii niitä lisäkriteerejä. Ja sitten tosiaan tämä, että tosiaan niin kuin sanottu, niin jos meillä on tämmöinen uudelleen sisäänotettu potilas, eli ollut poliklinikalla tai ollut hematologisella otialalla, ollut kirurgisella osastolla ja tämä verivillipositiivinen liittyy siihen haavainfektioon, niin tätä kysytään niin kuin erikseen. Mikrobillehan on
tässä on neljä paikkaa ja sitten tämä mikrobin lääkeherkkyys. Ja tästä, jos siellä on sitten sama pöpö useamman kerran, niin aina se resistentein ilmoitetaan. Ilmoitetaan, että ei tarvitse tehdä sitä montaa kertaa. Ja sitten jos me mennään näihin potilasryhmiin, nämähän on ihan kyllä ei vastauksia, nämä mitä liittyy niin kuin synnyttäjiin vastasyntyneisiin. Sitten hematologisiin, lymfaattisiin, pahanlaatuisiin perustauteihin. Sitten nämä on sitten nämä muut kiinteet pahanlaatuiset on sitten oma ryhmänsä. Ja sitten tosiaan elinsiirto. Onko kyse hemodialyysipotilaasta. Ja tässä ajetaan nyt takaa sitten vaan näitä kroonisia hemodialyysipotilaita. Että jos on niin kuin tehon potilas, joka on niin kuin tilapäisesti saanut dialyysiä, niin tähän ei tarvitse tosiaan, tätä ei tarvitse huomioida. Tähän ei välttämättä edes tiedetäkään, että onko potilas saanut sitä dialyysihoitoa siellä tehon aikana. Ja sitten tosiaan on tämä tehovalvontayksikkö erikseen ja vielä sitten siitä, minkä tyyppisestä teho- tai valvontayksiköstä on kyse. Ja sitten tämä kirurgia on sellainen, että tämä liittyy siihen, että onko sillä kyseisellä jaksolla leikattu, eli käynyt leikkaussalissa. Koska meillähän on kirurgisia potilaita myös, jotka on niin kuin tavallaan tarkastuksessa ja tutkimuksissa. Tämä on vapaaehtoinen tämä toimenpidekoodi, sitä on toivottu aikanaan HUSin toimesta. Oliko jotain stenttejä tai jotain muita, niin kuin haluttiin niin kuin niihin liittyviä verivyöpositiivisia infektioita seurata. Ja sitten tämä sekundaarinen tosiaan, niin kuin sanottu, jos se tiedetään, niin se ruksataan. Sitten loput on niitä primaarisia ja epäselviä. Ja sitten tosiaan, jos tämä sekundaarinen on, niin sanotaan tosiaan, että mikä se paikka on sitten, mistä se on se sama pöpö löytynyt. Ja tämä kuolinpäivä ei tarvitse välttämättä täyttää, mutta näillä, jos se tiedossa on, esimerkiksi näillä vastasyntyneillä tai muilla potilasryhmillä ei ole kunnan etua, niin luonnollisesti se on silloin hyvä laittaa, koska me ei välttämättä sit saada sitä väestörekisterikeskuksesta sellaisella tilapäisellä hetulla. Onko, ennen kuin mennään eteenpäin, niin onko tästä osiosta vielä jotain? Ennen kuin tosiaan niin kuin sanottu, niin Teemu lähtee liikkeelle tähän näihin tiedonsiirtoasioihin. Ole hyvä. Joo, minä kysyn tuosta, kun välillä on... Pitääkö mä vai? Välillä tulee semmoisia näytteitä, että esimerkiksi sikiöstä on otettu näyte ja se on niin kun, sieltä löytyy vaikka ESPR:kin joskus on löytynyt sieltä, niin onko se sitten kuitenkin sen äidin... Joku se ei ole vielä, onko se vielä verillä? No on, niin kuin sikiön sydämestä esimerkiksi niin. On otettu, kun sitä ollaan aina pohdittu, että jos äidillä ei ole kuitenkaan mitään oireita. Niin. No en mä kyllä periaatteessa sitä ilmoittaa, kyllä mä katsoisin, että se pitää löytyä sitä äidistä tai synnystä. Joo. Ja tulee vähän samanlainen asia, että toinen kompulsiosalistakinhan me voidaan löytää, että toi on kyllä aika kimurantti, onko se niitä? On, joo. Aika jännä, joo. Että kyllä mä pitäisin periaatteessa tosiaan niin kuin sanottu näitä löydöksiä, jotka on niin kuin toi on vähän aika hankalaa, että mä en tullut edes ajatelleeksi tätä, mutta mä kyllä pitäisin näitä tosiaan vastasyntyneiden ja äitien niin positiivisia löydöksiä, että noin on aika vaikea, että just kenen infektioksi sitten periaatteessa, niin joo. Nimenomaan. Joo. Sehän on tavallaan yksi sikiöinfektio, jos mä ajatellaan niin istukkaa, eikö niin? Kyllä. Joo. Onko? Selvä. Lähdetään sitten näihin. Mites me vaihdetaan tämä mikrofoni? Mä kerron lyhyesti tässä nyt, miten tietoja SAIsta lähetetään meille oikeastaan vaan, että minkälaisia, millä tasolla SAIsta niitä lähetetään ja sitten minkälaisia kuittausviestejä tai virheviestejä siitä sairaalaan tulee sähköpostilla ja sitten kerron statusraportista tai tämmöisestä tarkistusraportista, tämän veriviljelyn VVV- tai seurantaraporteista ja sitten myöhemmin leikkausalueesta ja diffisilestä erikseen. SAIsta sai lähettää Siroon ilmoitus- ja nimittäjätietoja kuukausi kerrallaan. Ja se tarkoittaa sitä, että sai lähettää sekä ilmoitukset, veriviljelyilmoitukset vaikka tammikuulta, että sitten hoitopäivät tammikuulta, vaikka nyt tämän vuoden tammikuulta. Ja se tulee semmoisena niin kuin pakettina sitten Siroon tänne THL:ään. Me vastaanotetaan ne tiedot ja ladataan Siron tietokantaan. Ja jos kaikki menee hyvin, niin teille sairaalaan lähtee kuittausviesti sähköpostilla semmoisiin sähköpostiosoitteisiin, joita te olette meille ilmoittanut, kenelle se halutaan lähettää. Ja jos joku virhetilanne tulee, niin siitä lähtee virheviesti.
Sen jälkeen, kun nämä tiedot on Siroon onnistuneesti ladattu, ne näkyy puolen päivän tai päivän kuluessa sillä statusraportilla. Tässä on virhe, tässä sanotaan, että se näkyy heti, mutta siinä on pieni viive riippuen siitä meidän palvelimen kapasiteetista. Ja sitten sen jälkeen, kun ne tiedot on meille vastaanotettu ja ladattu, ja te olette saaneet sen kuittauksen, niin viikon kuluessa ne näkyy niillä web-raporteilla, eli esimerkiksi veriviljelypositiivisten infektioiden näillä seurantaraporteilla. Sitten meillä on tämä statusraportti tai tarkistusraportti, josta te voitte tarkistaa, että paljonko kuukausittain oli hoitopäiviä ja paljonko oli esimerkiksi veriviljelyilmoituksia kuussa, ja kuitata, että tämä on teidänkin puolesta ok, että me on saatu kaikki tiedot niin kuin pitää. Ja sitten kun te olette kuitannut, että esimerkiksi tammi-helmi-maaliskuun tiedot on ok, niin vaan ne tiedot päätyy sitten niin kuin yhteisille raporteille. Kun katsotaan näitä veriviljelypositiivisten infektioiden raportteja, niin te näette omat tietonne aina, mutta siihen yhteiseen aineistoon tulee sitten vaan näitä kuitattuja. Mutta mä kerron niistä statusraportista tässä vähän myöhemmin. Te saatte kuittausviestin ilmoituksista ja hoitopäivistä sähköpostiinne, ja siinä kerrotaan, että mitä ilmoituksia teiltä on tullut esimerkiksi nyt tammikuulta, ja jos siinä on ollut jotain virheitä niiden vastaanotossa tai lataamisessa tai jotain huomioita. Virheet on sellaisia, että se estää sen ilmoituksen lataamisen tietokantaan, ja jos vaikka tammikuussa yhdenkin ilmoituksen kohdalla joku virhe, niin silloin ne mitkään muutkaan tammikuun ilmoitukset ei lataudu. Mutta se näkyy siitä kuittausviestistä. Mutta sitten jos on jotain huomioita, niin se ei estä mitenkään sen ilmoituksen vastaanottoa ja lataamista, ja se latautuu kyllä. Ja mulla on tässä esimerkkejä sitten vähän, mitä ne huomiot voi olla ja mitä ne virheet voi olla. Sitten jos ei tule kuittausviestiä eikä tämmöistä virheviestiä sähköpostiin, niin jossain semmoisessa teknisessä virhetilanteessa teille ei lähde mitään, mutta meillä THL:n sisällä Siron IT-ylläpitäjät saa tämmöisen viestin ja selvittelee sitä. Eli me reagoidaan siihen ja ilmoitetaan teille. Mut yleisemmin teille tulee joko se kuittausviesti tai jos siinä on ollut jotain ilmoituksissa virheitä, niin tulee virheviesti. Ja sitten yleisesti ottaen, kun te lähetätte tietoja, niin uudet tiedot korvaa vanhat, että jos te olette jo aiemmin joskus lähettänyt tammikuun veriviljelyinfektioilmoitukset ja lähetätte ne nyt uudestaan, on vaikka tapahtunut jotain päivityksiä, niin ne vanhat tiedot, mitä joskus lähetettiin, merkataan poistetuiksi meillä, ja ne uudet tiedot sitten korvaa ne vanhat. Tässä on sitten listattu pakollisia tietoja, mitä veriviljelypositiivisissa sairaalainfektioissa on, ja pakolliset tiedot on sellaisia, että jos jokin tämmöinen puuttuu yhdestäkin ilmoituksesta, niin silloin tulee virhetilanne. Eli pakolliset tiedot pitää aina olla jokaisessa ilmoituksessa. Ja se on sairaalan nimi tai käytännössä se sairaalan numero, ilmoituksen viite, eli semmoinen juokseva numerokenttä, henkilötunnus, sukupuoli, sairaalainfektiopäivä, erikoisalakoodi, bakteerimien kriteerit, ne oli ne kolme vaihtoehtoja tuossa, ja mikrobin nimi, eli käytännössä mikrobin numero. Tämmöiset on pakolliset tiedot tuossa veriviljelypuolella. Ja virhetilanne tai virheviesti tulee, jos joku noista puuttuu jostain ilmoituksesta. Tai sitten, jos on käytetty semmoista mikrobia, joka ei olisi tässä meidän Siron mikrobiluokituksessa mukana. Tai jos ilmoituksessa on sairaalainfektiopäivä, joka on tulevaisuudessa. Tämä ei kovin yleistä ole, mutta on kai kerran tapahtunutkin näin. Joskus voi sattua jotain syöttövirheitä. Sitten tässä on mallia muutamista huomioista, minkälaisia huomioviestejä siellä sähköpostissa voi tulla. Huomiot ei estä sitä ilmoituksen vastaanottoa. Esimerkiksi jos erikoisalakoodi ei ole niin kuin virallisen hilmokoodiston mukainen, tai jos osastokoodi puuttuu. Eli se ei estä mitään, mutta me kuitenkin huomautetaan, että se osastokoodi puuttuu. Tai jos sairaalan saapumispäivä ja sairaalan infektiopäivä ja mahdollinen kuolinpäivä, että jos ne ei ole loogisesti, että vaikka sairaalan infektio on ennen sairaalan saapumista, niin siitä tulee huomautus. Tässä on ihan sitten esimerkkejä, miltä näyttää tämmöinen kuittausviesti. Tässä on päivämäärä, milloin tämä
tiedosto on vastaanotettu ja ladattu. Sitten siinä kerrotaan, että mikä sen tiedoston nimi on. Ja sitten listataan montako ne kaikki infektiot, mitä siinä on ja mikä niiden sairaalainfektiopäivä on. Ja sitten tämä tämmöinen juokseva numero ja sitten tämä viimeinen ilmoituksen tunnus on se ilmoituksen tunnus sitten täällä Siron tietokannassa. Ja sitten tässä on lopuksi vielä tämmöinen yhteenveto, että tässä esimerkiksi on 10 kappaletta veriviljelyinfektioilmoituksia saatu. Ja lisäksi tässä viestissä on sitten kerrottu ne mahdolliset huomiot tai mahdolliset virheet. Ja tässä on muutama malli huomioista, mitä siinä viestissä voi lukea. Jos osastokoodi ei ole annettu, eli se puuttuu, niin siitä kerrotaan. Tai jos esimerkiksi sairaalainfektiopäivä on ennen saapumispäivää. Nämä on tämmöisiä ihan oikeita esimerkkejä niin kuin oikeista ilmoituksista, elävästä elämästä. Esimerkiksi joku ristiriitainen arvo, että kahden eri kentän välillä. Sitten jos kaikki ei menekään hyvin, vaan tulee virhetilanne, niin te saatte tämmöisen virheviestin. Ja sen otsikko on sitten Siro virheviesti infektioilmoituksista ja niin edelleen. Eli siitä jo näkee, että nyt joku meni pieleen. Sitten tässä on listattu päivämäärä, jolloin se lähetettiin, ja sitten se tiedoston nimi. Ja sitten tässä on mahdollisesti tämmöinen englanninkielinen, tekninen, kryptinen virheilmoitus. Parempaa tämmöistä suomennosta siihen ei automaattisesti siis saa. Käytännössä kun tulee tämmöinen virheviesti, niin silloin pitää ottaa ensi yhteyttä Neotideen ja selvittää, että mitähän tämä tarkoittaa. Ja sitten voi ottaa yhteyttä myös meihin. Eli tässä sähköpostissa se osoite, josta se tulee, jos te vastaatte siihen, niin se jaellaan tässä Siro-tiimille ja IT-ylläpitäjille, että sitten me tietenkin vastataan siihen, jos teillä on sitä kysyttävää. Eli tulee joko kuittausviestejä tai tämän näköisiä virheviestejä. Sitten vielä lyhyesti noista hoitopäivänimittäjätiedoista, jota veriviljelyinfektioissa käytetään. Niitä on 3 tyyppiä. On erikoisalakoodilla, sitten teidän sairaalan omalla osastokoodilla ja yhteensä. Eli me saadaan tiedot erikoisalakoodeittain, kuinka paljon oli hoitopäiviä vaikka tammikuussa. Tai paljonko oli hoitopäiviä teidän osastokoodeittain. Ja sitten Siron seurantaraporteilla infektioiden määrä suhteutetaan näihin hoitopäiviin ja saadaan se ilmaantuvuus vaikka erikoisaloittain, kuukausittain tai vuosittain. Tässä on listattu pakolliset tiedot näissä erikoisalanimitteissä. Pitää olla sairaalan numero, vuosi ja kuukausi, tieto siitä, onko se hoitopäivä vai hoitojakso, lukumäärä ja erikoisalakoodi. Ja tämän näköisen kuittausviestin te sitten saatte niistä hoitopäivistä. Tässä on listattu, tai hoitopäivistä ja hoitojaksoista. Tässä on listattu, tässä on elokuulta 2015 esimerkki, tässä on erikoisalakoodi ja sitten on tieto tämmöisestä tietojen lajista ja sitten se lukumäärä. Ja tässä on myös esimerkki huomioista, eli tässä on sitten huomautus, että on annettu erikoisalakoodi 10Y ja se ei ole mitenkään virallinen koodi, mutta se ei estä tämän lataamista. Ja tosiaan tässä oli tämä kuittausviestin sisältö. Mä luulen, että yleisemmin te katsotte niitä infektioilmoituksia ja niiden kuittaustietoja, että tätä hoitopäiväkuittausta teidän ei erikseen kannata lähteä katsomaan tarkemmin läpi, kunhan semmoinen vaan tulee. Et jos te lähetätte, niin et saatte tämän kuittausviestin ylipäänsä. Joo. Ja sitten tässä on taas esimerkki siitä, että jos hoitopäivänimittäjistä puuttuu erikoisalan tunnus yhdeltäkin riviltä, niin sitten se ei kelpaa ja saatte tämän viestin. No tässä oli lyhyesti tästä, että miten se tieto kulkee sieltä, kun te saista lähetätte, niin meille ja mitä kuittauksia te saatte. Sitten seuraava askel on se, että meillä on tämmöinen statusraportti tai tarkistusraportti, jossa te sitten näette yhteenvedon näistä Siron tietokantaan tulleista ilmoituksista ja hoitopäivistä kuukausi- ja vuositasolla. Sitten sieltä näkee tiedon, mihin seurantaosioihin tai sitten toimenpideryhmiin teidän sairaala osallistuu. Ja te voitte päivittää sitä, että jos teillä vaikka jonain vuotena te poistutte
esimerkiksi veriviljelyseurannasta tai tuutte mukaan johonkin seurantaosioon, niin tällä statusraportilla te voitte sen tiedon päivittää. Ja lisäksi täällä voi sitten kuitata näitä ilmoitus- ja hoitopäivämääriä. Eli kun te olette saaneet lähetettyä vaikka kaikki viime vuoden tiedot, niin täältä te näette sitten, että paljonko oli eri kuukausina hoitopäiviä ja ilmoituksia. Ja jos se on teidän mielestä ok, eli ei näytä nollaa esimerkiksi, ellei oikeasti olisi niin, että ei ole ilmoituksia, niin te voitte kuitata. Ja sitten sen jälkeen ne kuitatut tiedot päätyy niille yhteisille raporteille. Kysymys. Täytyy heti tunnustaa, että en ole kuitannut koskaan. Ei se mitään. Se johtuu siitä, että nämä ei ole vielä teidän käytettävissä. Me ei ole teille vielä lähetetty näitä linkkejä. Että ei kannata siitä hermostua vielä. Mä esittelen ne tässä. Ja sitten kun te alatte niitä käyttää, me lähetetään teille sähköpostia ja kerrotaan, niin kuin, että tässä niin kuin koulutetaan jo siihen etukäteen. Kyllä mä heti nousin. Vai meneekö ne meidän yksikköön, Irma Merjo Hietaniemelle, meidän osastonhoitajalle esimerkiksi? Kuittausviestit tehdään silleen, että kaikki sairaalassa, ketkä haluaa niitä, kenelle voi hyvä tulla ne kuittausviestit, niin ne sähköpostit tulee kaikille. Sitten tämä statusraportti, tähän tulee teille jokaiselle oma käyttäjä, tunnus ja salasana, mutta se toimii kuitenkin niin, että jos joku teidän sairaalasta kuittaa tietoja, niin se vain näkyy kaikilla. Mm-hmm. Eli se on sairaalan yhteinen kuittaus. Ja tietenkin teidän täytyy itse omassa sairaalassanne vaan sopia, että kuka tätä kuittamista tekee. Niin kuin, vai tehdäänkö se niin, että jos veriviljelijöiden osalta joku tekee sen ja leikkausalueen osalta joku toinen. Mutta se kuitenkin on niin yhteinen tieto. Tarkistusraportti. Joo, tarkistusraportti, joo. Ja lisäksi täällä statusraportissa on listat sitten näistä virheistä. Jos te olette joskus saanut sähköpostilla virhetiedon, niin se näkyy täällä raportilla myös. Tässä on vähän mallia siitä, että kun sinne on ensin päästy kirjautumaan, niin yläreunassa on tämmöinen muutama valinta, josta voisit valita seurantatiedot ja sieltä sitten veriviljelypositiiviset sairaalainfektiot. Sen jälkeen ruudulla näkyy teidän sairaala ja eri vuodet. Ja käytännössä tässä esimerkissä niin nämä rastit tarkoittaa, että te olette vuodesta 1998 vuoteen 2014 mukana veriviljelyseurannassa. Ja jos te olisikin niin, että vaikka 2010 te ette ollut, te haluatte niin kuin poistua tietyltä vuodelta, niin te voitte painaa sitä rastia, jolloin se sitten taas muuttuu toisen näköiseksi ja se tarkoittaa sitä, että te ette olekaan siinä vuonna seurannassa. Tai niin kuin tässä esimerkissä, niin 2015 kohdalla on tommonen symboli, joka tarkoittaa sitä, että te ette ole mukana seurannassa. Mutta jos te olette tai haluatte päivittää sen, niin painakaa siitä ja sitten se muuttuu rastiksi. Eli me on aiemmin itse ylläpidetty tätä tietoa, niin kuin vuosittain kysytty tuolla Siro-sairaalan kokouksessa, että ketkä on missäkin seurannassa mukana. Mutta jatkossa on tarkoitus, että te voitte itse tässä ylläpitää aina, kun sit vuosi vaihtuu, että missä seurannassa te olette mukana. Ja sitten tuossa, kun on näitä numeroita esimerkiksi 12 vihreillä, niin se tarkoittaa sitä, että 12 kuukaudelta te olette siltä vuodelta jo kuitannut tiedot. Tässä on virhe, tässä puhutaan, että kyse olisi ilmoitustiedoista. Sitten tässä on vielä mallia siitä, että miten tällä statusraportilla tarkistetaan ja kuitataan ne tietojen määrät, mitä te olette lähettänyt. Täällä on yläreunassa tämmöinen nimittäjätiedot-kohta, josta valitaan veriviljelypositiiviset sairaalainfektiot ja saadaan tämän näköinen lista. Tässä on niin kuin vuosittain hoitopäivien määrä, alkaneiden hoitojaksojen määrä ja sitten infektioiden määrä. Ja sitten tuossa oikeassa sarakkeessa aiemmilla vuosilla näkyykin tuommoinen vihreä checkmark, joka tarkoittaa sitä, että ne tiedot on jo aiemmin kuitattu. Ja sitten tuossa vuoden 2014 kohdalla on tuommoinen linkki kuin kuittaa. Jos teidän puolesta näyttäisi niin kuin jo vuositasolla olevan ok, että hoitopäiviä on ton verran, alkaneita hoitojaksoja ton verran ja infektioita on 624, niin te voitte niin kuin tämän vuoden tarkkuudella jo tuosta painaa kuittaa. Ja se kuittaa ne kaikki kuukaudet. Mutta useimmiten varmaan on
järkevä katsoa niitä kuukausitasolla, eli klikataan tuota 2014, ja silloin se aukeaa niin kuin kuukausittain. Näette kuukausittain ne hoitopäivät ja infektioiden määrä. Ja sitten voitte klikata kunkin kuukauden kohdalta tuota kuittaa linkkiä. Eli sen voi tehdä vuositasolla? Sen voi tehdä vuositasolla tai kuukausitasolla. On varmaan hyvä katsoa näitä kuukausitasolla, jos haluaa. Se voi virhe paljastua. Joo. Että on mahdollista, että joku kuukausi on kuitenkin... Tietenkin on mahdollista, että infektioita ei olekaan jonain kuukautena ja se on sitten vaan niin. Sitten tuolla on vielä tämmöinen kohta, jossa näkee ne latausten virheviestit. Tämä on yhteenveto niistä, mitä te niissä sähköposteissa ne saatte. Mutta jos teitä ihmetyttää, että mähän lähetin jonkun ilmoituksen, että minkä takia täällä tämä ei näytä nyt ihan täsmäävän, niin täältä latausten virheviesteistä voisit saada siitä apua, että okei, niin tämmöinen virhehän mulle tulikin. Tässä oli nämä statusraportit. Joo, sit tosiaan saa kysyä tässä vaiheessa tai myöhemmin, jos tulee mieleen. Seuraavaksi tässä on niin kuin, mä esittelen näitä sitten varsinaisia web-raportteja. Näitä on aiemminkin näytetty, mutta... Käydään nekin läpi, mutta tähän varmaan just tosiaan, että onko tähän liittyvää. Joo. Milloin ne otetaan käyttöön? Niin. Joo. Mä voisin ehkä arvioida, että ehkä kuukauden päästä, okay. Mutta meillä on tavoitteena saada se teille mahdollisimman pian. Me lähetetään sitten sähköpostia ja varmaankin jonkinnäköinen ohje myös. Ja sitten kerrotaan, miten te haette ne käyttöoikeudet, että miten te saatte pääsyn sinne. Onko järkevää, jos on useampi hygieniahoitaja sairaalassa, että molemmilla on esimerkiksi, meitä on kaksi Peijaksessa. Jatkossa. Mielestä kannattaa, koska te ette varmaan ole samaan aikaan paikalla. Tai ja tätä kuittaminen sinänsä se toimii ihan hyvin niin, että sitä voi tehdä kummatkin. Se on niin kuin teille näkymiä yhteisesti. Joo. Mites, meillä on aktiivinen infektiolääkäri, että no hän... Kuvitella, että hän ottaa mukaan, jos on epäselvää. Joo. Te olette kuitenkin infektioilmoituslukumäärä. Kyllä, kyllä. Joo. Siitä, että se vastaa sitä, mitä te olette tehnyt. Ja tosiaan on katsoa kuukausittainen hoitopäivä, että se on niin jollain lailla linjassa. Jos niissä on muutoksia, niin todella teillä on mahdollisuus sitten katsoa. Tosiaan ehkä muuta kautta tarkastaa, että onko ne oikeat suuruusluokkaa, jos niissä on isoja heittoja kuukausitasolla. Joo. Seuraavaksi sitten näistä raporteista. Tässä on sitten tämmöinen mallisivu vaan raporteista, jota meillä on julkisesti nähtävillä. Mutta yleisesti Siron nämä seurantaraportit tai web-raportit toimii silleen, että näissä on yksi salasana per sairaala. Ja sitten jokaisen seurantaosion raporttiin on yksi web-osoite. Eli esimerkiksi tietyn sairaalan veriviljelyraporttiin on yksi osoite, johon yksi yhteinen salasana. Ja te voitte sitten sairaalassa itse päättää, kenelle kaikille se salasana annetaan, että kaikille, kenellä pitää olla pääsy siihen. Sitten näissä raporteissa oletuksena näytetään, kun sen avaa, niin tiedot koko seuranta-ajalta, eli kaikilta vuosilta ja kaikista sairaaloista, jotka on siinä mukana. Sitten siitä raportista voi erikseen valita, niin kuin, että haluankin vain oman sairaalan tiedot, tai haluan katsoa vaikka tietyn vuoden tietoja tai tietyn kuukauden tietoja. Ja sitten on erilaisia muitakin kriteerejä. Mutta kun sen raportin avaa, niin näytetään koko ajalta kaikista sairaaloista yhdessä. Ja sitten siinä raportin alussa näkyy ne valitut hakuehdot, ja ne raportin tiedot voisit ottaa myös Exceliin tai PDF-ksi. Ranking-listaukset tulee eri raporttiin, ja me lähetetään siitäkin myös teille tietoa. Niitä ei ole vielä. Käytännössä se, mä kerron tuossa, niin se tarkoittaa niin kuin ilmaantuvuuslistaa, jossa te näette, että mihin te sijoitutte, mutta muiden sairaaloiden tiedot, niiden nimiä ei näytetä. Me on ollut niitä aikaisemmissa raporteissa, mutta ne ei ole täällä uudella puolella vielä valmiin. Tavoitetila on vuoden loppuun mennessä. Just näin. Tässä on tästä veriviljelyraporteista. Siellä hakuehtoina on aika. Eli koko aika tai yksi vuosi tai tietty kuukausi, sairaala, eli oletuksena kaikki sairaala tai sitten teidän oma sairaala. Bakteeriemian kriteeri, joko niin, ettei rajauduta siihen, tai sitten joku niistä. Eli nämä on ne
kolme kriteeriä, mitkä Outi tuossa aiemmin esitteli. Sitten voi valita erikoisalan. Oletuksena ei rajauduta mihinkään tiettyyn erikoisalaan, mutta sen voi valita siitä. Tai potilasryhmä, ei rajausta oletuksena tai joku tietty infektion lähde ja mikrobi. Mulla on tässä nyt esimerkit sitten vielä. Eli tämän näköiset valinnat siinä niin kuin raportin alussa voi tehdä. Jos näitä ei valitse, niin näkyy kaikkien sairaaloiden yhteiset tiedot koko ajalta. Eli tuolta löytyy aika, sairaala, erikoisala. Outi. Niin mä oikeastaan sanon, että kyllä se yleensä on kuitenkin, että valitaan niin kuin tosiaan yksi vuosi ja tosiaan niin kuin oma sairaala tai kaikki sairaalat. Että nämä muut on niin kuin harvinaisempia, että ne rajattaisiin esimerkiksi ne koagulaattisen negatiiviset yhden pullon näytteet pois esimerkiksi tai muuta. Että se on mahdollista periaatteessa, joo, mutta nämä on niin kuin harvinaisempia ja harvoin me katsotaan yhtä erikoisalaa tai potilasryhmää, mutta se on niin mahdollista, että ne tavallisimmat on kuitenkin se oma sairaala tai kaikki sairaalat ja sitten tosiaan onko kyse jostain tietystä vuodesta, että otatte oman sairaalan jotain yhden vuoden vuosiraporttia esimerkiksi, niin niitä tehdä muuta kuin ne. Joo, just näin. Ja tämä toimii niin, että jos te haluatte esimerkiksi valita tietyn vuoden, niin valitaan toi aika ja sen jälkeen tämä raportti muutamien sekuntien päästä päivittyy. Ja siellä raportin yläreunassa sit näkyy ne valitut kriteerit, eli miltä ajalta ja onko se teidän sairaalasta tai kaikista sairaaloista se raportti. Ja mä esittelen tässä nyt nämä taulukot omilla sivuillaan, mutta siinä raportilla ne on kaikki peräkanaa yhdellä pitkähköllä web-sivulla. Ja siinä alussa, tässä on nyt tosiaan malli semmoisesta, että tässä on kaikki vuodet ja kaikki sairaalat. Siinä alussa on tämmöinen yhteenveto potilaiden määrästä, infektioiden määrästä ja hoitopäivistä ja siitä laskettu tämä ilmaantuvuus per 1000 hoitopäivää. Sitten on taulukko esiintyvyys erikoisaloittain, eli tässä on nämä erikoisalojen pääluokat ja potilaiden määrä, infektioiden määrä, hoitopäivät ja sitten siitä laskettu ilmaantuvuus. Tässä on mahdollisuus porautua johonkin erikoisalaan, jos klikkaa sisätaudit kohtaa, niin näette tarkemmin, että mistä sisätauti niin kuin alaluokista se koostuu. Eli silloin tuo taulukko vaan tulee pelkästään niistä. Sitten siellä on potilasryhmät ja altistavat tekijät, eli potilasryhmät ja sitten infektioiden määrä ja sen potilasryhmän osuus. Sitten on veriviljelypositiivisten sairaalainfektioiden lähde, primaariset, sekundaariset ja sitten primaariset, jossa oli keskuslaskimokatetri, niistä määrät ja osuudet. Ja sitten tosiaan nämä lähteet ja siinä on infektioiden määrä ja osuus. Sitten tulee aiheuttajamikrobit, eli aiheuttajamikrobi tai ryhmä, löydösten määrä ja sitten sen osuus. Sitten tulee tämmöinen, joka näkyy tässä hyvin pienellä, mä näytän sen kahtena palana. Eli tässä on mikrobilääkyherkkyys gram-positiivisissa bakteereissa ja gram-negatiivisissa. Eli tässä on nämä mikrobilääkkeet ja sitten on nämä mikrobiryhmät. Tässä on koagulaasinegatiiviset stafylokokit ja Staphylococcus aureus esimerkiksi. Ja niistä on kerrottu, että paljonko on tutkittu ja paljonko on sitten S:ää, I:tä ja R:ää ja mikä on niin kuin I:n ja R:n osuus prosentteina. Ja tämä on nyt sitten tosiaan koagulaasinegatiivisista stafylokokeista, Staphylococcus aureuksesta, enterokokeista, Streptococcus viridans ja Streptococcus agalactiae. Ja sitten on gram-negatiivisista vastaavasti, E. coli ynnä muuta. Sitten on vielä seurauksia, eli tapauskuolevuus niin kuin viikon kuluessa sairaalainfektiopäivästä tai 4 viikon kuluessa, eli kuukauden kuluessa, eli mikä niiden osuus on. Tässä tämä on nyt koko Siron ajalta kaikista sairaaloista. Sitten on vielä niin kuin tämä tapauskuolevuus mikrobeittain tai mikrobiryhmittäin. Sitten on aiheuttajan mikrobiryhmät eri potilasryhmissä. Ja tässä on nämä mikrobit tai mikrobiryhmät potilasryhmien mukaan. Ja kun sitä potilasryhmästä on sitten löydösten määrä ja mikrobin osuus. Ja nämä potilasryhmät on nyt ne samat, mitä oli aiemmin, eli niin kuin kiinteän elimen siirto. Tuolla on kirurgia, hemodialyysin hoito ynnä muuta, synnyttäjä, vastasyntynyt. Eli aika tarkasti löytyy. Sitten tässä on vielä mainittu, että nämä
tämän raportin taulukot voi tietenkin kopioida ihan maalaamalla johonkin sähköpostiin tai Wordiin, mutta sitten siellä on linkki, jossa saa itsellensä PDF-nä tämän PDF-tiedoston, jonka voi sitten tallettaa, tulostaa tai jakaa miten haluaa. Ja sitten Excel-linkki, jossa nämä raportin tiedot aukeaa sitten Exceliin, jossa voi olla helpompi sit suoraan lähteä tekemään jotain kaaviota, jos haluaa tehdä tai jatkojalostaa. Tässä oli nyt sitten kerrottu tästä niin kuin veriviljelynäkymästä, että mä kerron tuossa myöhemmin sitten leikkausalueesta ja diffisiilestä niin kuin vähän lisää. Tuleeko nyt tästä mieleen, ehkä tulee, jos tulee myöhemmin, niin sitten saa kysyä milloin vaan tai sitten tilaisuuden jälkeen.